katsastin. Katsasta halvemmalla. Klikkaa plus.fi ja varaa aika. Plus katsastus. Yhteistyössä. Tervetuloa Lukko KK-ottelun jälkeisen lehdistötilaisuuteen. Ottelu päättyi 3-0 kotijoukkojen voittoon. Aloitetaan vierasjoukkojen päävalmentaja Petri Mattilan kommenteilla ottelusta. No joo, onnittelut Lukolle voitosta. Meillä oli hyvä alkupeli, ensimmäinen erä, hyvä startti. Sen jälkeen tuli muutamia kiekollisia huolimattomuusvirheitä ja siitä erän loppu kääntyi vahvasti Lukolle. Ei pysynyt kiekollisen pelin taso sillä siinä, mitä se oli erän alussa. Ja toinen erä oli kauttaaltaan meitä hyvä erä. Kolmas erä nyt oli sitten semmoista rimpuilua ja taistelua. Että jos miettii, että mitä niinku omasta pelistä jäi vajaaksi, niin kärsivällisyys siitä vaan petti. Et Lukon tasosta joukkuetta vastaan, niin pitäisi vaan malttaa pikkusen enemmän mielensä ja tehdä muutamia nöyrempiä ratkaisuja, että ensimmäinen maali annettiin siitä, että me ei menty aitioessa alle kiekkoon ja tumpattu sitä siihen syvälle kulmaan ja sen päälle vielä kaikki kolme hyökkääjää tuli vaihtoon ja kiekko jäi pelaamatta pohjaa ja Lukko ylivoimahyökkäyksestä 1-0 ja toisessa maalissa niin pitkä pätkä alivoimaa taisteltiin ja oltiin kiekoessa ja pystyttiin pitämään kiekko pois verkosta, mutta sitten kun vaihto venny pitkäksi, niin taas pikkusen pinnapalo ja lähdettiin maaliviivan taakse. Puolustaan kiekollista pelaajaa, harvoin sieltä maalia tehdään, mutta kun oma tontti maaliessa jäi tyhjäksi, niin siitäpä nappasi 2-0. Ja kolmas maali, jos miettii edelleen tämän kärsivällisyyden alla, niin alivoiman vastaanotossa, niin kaistamies hyppäsi vastaan ja miehet meni molemmilta puoli ohi ja 3-2 ylivoimahyökkäys ja kiekko maalissa. Että siinä on kolme hyvää esimerkkiä siitä, että pokka pitää vähän enemmän ja malttaa mielensä ja heikoilla hetkilläkin pitää vaan jaksaa odottaa sitä parempaa pätkää, mutta että pelissä oli edellisestä Kalpa-pelistä niin paljon hyviä aiheita ja pystyttiin kiekollista peliä merkittävästi parantamaan, mutta että tänään se ei riittänyt tämän pidemmälle ja koitetaan huomenna saada Porissa kiekko maaliin, tässä on pari peliä nollilla menty, niin saataisiin sitten sitä kauttakin vähän ilmaa ja happea tuohon omaan pelaamiseen. Kiitos. Kiitoksia. Kotijoukkuevalmentaja Juha Vuori, onnittelut voitosta, kommentit ottelusta. No niin, kiitos. No meillä on ollut vähän hankalaa tuossa maaliteon puolella, niin tänään saatiin onneksi sitten loppujen lopuksi niin onnistumisia. Ja se tietenkin luonnollisesti helppoa. Että meillä on ollut, ajatellaan niin kuin 4 viimeistä peliä, niin kenttäpelillisesti varmaan ollaan ollut oltu niin kuin hyvällä mallilla ja pelattu ihan ok pelejä, mutta sitten taas tämä maalitekopeli, niin se on ollut kyllä vajaa. Ja sitten kun se kääntyy sille puolelle, että se alkaa olemaan todella hankalaa, niin sitten tuntuu, että ei mene niin kuin mistään sisään. Ja tänään sitten, niin onneksi niitä saatiin ja sitten kun sä saat sen ensimmäisen, niin luonnollisesti se tarttuu sitten muidenkin tekemiseen. Niin erittäin merkittävä asia, että saatiin tänään se auki. Ja varmasti tuo niin kuin tuohon meidän tekemiseen niin tulevaisuudessa hyvää otetta. Mutta tiedettiin se tänään, KK oli meille hankala Kouvolassa ja heidän ylivoima varsinkin niin on aika tehokas kombinaatio siinä, että tänään pysyttiin boksista pois ja pelattiin muutenkin vauhdikas peli ja ollaan siihen tyytyväisiä. Kiitos.